Noniin. Satua. Vielä kerran. Aloitetaan Niin se alusta. on, Mirri. Jos minulla olisi oma maailma, niin kaikki olisi satua. Mikään ei olisi niin kuin se on, ja päinvastoin. Kaikki olisi niin kuin se ei ole. Ja mitään mitä ei olisi, eikö niin? Minun maailmassani et sanoisi miau, sanoisit kyllä Liisa-neiti. Niin se olisi. Olisit niin kuin ihmiset, Mirri, ja kaikki muut eläimet myös. Minun maailmassani kanit sekä kissat hienon talon omistaisi. Pienet vaatteet niille puettaisi. Haavemaailmassain kukat voisi vaikka laulaa niissä taika oisi. Ja ne pitkään mulle tarinoisi, niin se oisi haavemaailmassain. Pitkin päivää meille linnut sanoisivat päivää, eikä kellään oisi huolen häivää. Niin haavemaailmassain voisin kuulla puron solinaa ja ymmärtää sen laulun kokonaan. Jos ne haaveet joskus toteutuu, maailma olisi